Lähitaistelu on taistelua mies miestä vastaan. Armoton päällekkäyvä henki, lähitaistelutekniikan taitaminen ja nopeus ovat edellytyksiä vastustajan nujertamiseksi. Kaikki keinot ja välineet ovat vapaasti käytettävissä. Mutta tärkeimmät taisteluvälineet ovat tietenkin henkilökohtaiset käsiaseet. Ja käsikranaatit. Lähitaistelussa joutuu miehen fyysinen kunto kovalle koetukselle, ja hyvän pohjakunnan hankkiminen on siksi välttämätöntä. Taistelun rata vaihtelevine laitteineen kehittää miehen huomiokykyä, nokkeluutta, vartalon hallintaa sekä rohkeutta, voimaa ja vauhtia, eli juuri niitä ominaisuuksia, joita lähitaistelussa tarvitaan. Koulutus aloitetaan aakkosista niin kuin koulun kävi yleensä, ja tällä kertaa alkuasentoa. Sen kanssa joudumme tässä esityksessä jatkuvasti tekemisiin. Oppiaksemme alkuasennon alun perin kunnolla teemme sen aluksi vaiheittain, etu vasempaan ja jalkaterät etu oikeaan. Laskeudutaan polvia notkistaan joustavaan tasapainoiseen asentoon. Kädet ovat rinnan korkeudella valmiina iskemään tai tarttumaan kiinni. Katse suunnattuna vastustajaan. Sinusta katsottuna näyttää alkuasento tämän näköiseltä. On aina varminta kohdata päällekkäyvä vastustaja seistä jalat tukevasti tantereessa, siis alkuasennossa, ja siihen on aina pyrittävä kaikista tilanteista. Kaatuminen tai maassaolo ei suinkaan saa merkitä sitä, että peli olisi pelattu. Kaikki tilanteet on osattava kääntää omaksi eduksi. Eteenpäin kaatuessa ei saa mätkähtää maahan miten sattuu, vaan kaatumista pehmennetään voimakkaalla kyynärvarsilyönnillä. Taaksepäin kaatuessa on niskan oltava jännitettynä ja käsillä jälleen voimakas lyönti kuten äsken. Sivulle mennessä polvi koukkuun ja selkä köyryyn. Kuperkeikka pelastaa useimmista kaadoista. Näin mennään eteenpäin, pää on suojattuna, selkä köyryssä ja jalat valmiina ponkaisemaan pystyyn. Sama taaksepäin toisen olkapään ohi yhdessä nykkyrässä. Pakarat ovat kiinni kantapäissä ja pää sivulla. Ihmisruumiin arat kohdat. Ilman asettakin tulee toimeen, kun lyö oikein ja oikeaan paikkaan. Kämmensyrjä lyönnissä ovat peukalo ja kämmen jännitettynä. Lyöntikohteena ovat nenävarsi, huulet,
kaula, kurkku, solisluu, niska, kylki, olkavarsi tai kyynärvarsi. Rystyslyönti on tehokkaampi kuin lyönti nyrkillä. Se suunnataan palleaan, kurkkuun taikka kaulaan. Ja kelpaa se kyynärpäikin näköjään lyömän välineeksi ja tehokkaalta tuntuukin. Potku suoritetaan jalkaterällä, jalkasyrjällä tai kantapäällä. Ja potkukohteena ovat polvi, sääriluu, nilkka tai jalkaterä. Kyllä se joka paikka tietää, miten munaskuihin koskee, kun niitä kolhaisee. Potku sääriluuhun vetää koukkuun, kenet hyvänsä, ja polvipotku kaataa lopullisesti. Onpas siinä kaveri, potkaisee kun toinen kättä tarjoaa. Niin potku polven yläpuolelle torjutaan näin kätevästi. Väistö, ote, kierto, nosto, sinne menee ja siellä pysyy. Ranniotteesta vapaudutaan vääntämällä aina peukalon suuntaan, joko ylöspäin tai alaspäin. Ja kun tuo toisen käden apuun, niin takula irtoaa. Kurkkuotteesta on vapauduttava ennen kuin henki loppuu. Lyönneillä ja potkuilla siitä selviää. Siis alkuvalmistelut, käden heilautus ja kämmensyrjälyönti. Kiperältä näyttää. Työntämällä ei irtoa, mutta yritetäänpäs kielalyöntiä. Noin. Selässä kiinni oleva vastustaja on ensiksi saatava kauemmaksi lyönnillä. Sitten nopea heilahdus, sidonta ja potku. Ja näin se käy, kun panee oikein tuulemaan. Kurkkuote maassa. Vastustajan toinen jalka on miehen jalkojen välissä. Tasapaino pois polvipotkulla ja käsillä auttaen. Minkä jälkeen pyöräytys ympäri ja kämmensyrjälyönti. Vastustajan molemmat jalat ovat miehen jalkojen välissä. Jälleen tasapaino pois ja paikan vaihto. Kun vastustaja on levittänyt polvensa näin ovelasti, ei äskeinen temppu onnistukaan, vaan on käytettävä tällaisia pihtejä. Ja niin sitä taas mennään. Tässä tapauksessa vastustaja on kokonaan sivulla, mutta kyllä ne kortit siihenkin löytyvät. Tasapaino vain pois, pyöräytys ja loppusilaus. Pahalta näyttää, mutta notkeasti ja nokkelasti vastustajan pää vain polvien väliin. Ja näin siitäkin selvittiin. Tiikerihyppy torjutaan äsken opituilla otteilla. Vastustajalla vyötäröitä käsien alitse. Ensin alkuvalmistelut, sitten kiinni vyötäröstä, työntö leuasta ja sinne mentiin. Vastustajalla vyötäröitä käsien yli. Aluksi polvipotkuja, sitten käsien levitys, sukellus, kiinni polvitaipeesta ja sinne mentiin, vaikka vastassa olikin pulskanpuolinen poika. Sitäpä sieltä harjoitella yksin tein enemmänkin. Vyötäröote takaa käsien alitse, nilkasta kiinni ja ikävät on oltavat alakerrassa. Toinen tapa on tarttua vastustajan sormiin ja vääntää kahdesta sormesta näin. Ja muistakaa, aina on huolehdittava siitä, ettei sama vastustaja tule uudelleen päälle. Vyötäröote takaa käsien ylitse, kahmaisi kiinni mistä saat. Käännös ja kumoon. Tämä on se joka pojan pään sidonta. Irti pitäisi päästä ja miksi ei pääsisi. Ainakin pikkuisilla pakotteilla. Mitähän tästä seuraa, kun noin tuijotellaan? Ettäkä hyvää päivää. Hei. Sehän olikin sormikuljetus. Tällaiset ovat otteet ja löydöt, se tekee kenet hyvänsä. Tästä
kehittyy niin sanottu vääntökuljetus. Ote ranteesta, sitten nopea sukellus käden alitse vastustajan taakse ja taas vietiin. Ja vielä kerran vauhdilla. Sieltäpä varoa ojentamassa sormiaan. Niin, tämä on sormikaatu vatsalleen. Ja näin mennään selälleen. Rannekaato. Otteet ovat tämän näköiset. Ja nurin mennään näin. Kun vastustaja on nyrkillä, napataan nyrkki kiinni, väännetään, käännetään kumolleen ja pidetään polvella paikoillaan. Jalkakaato taakse. Kun vastustaja astuu jalkojen viereen, huomatkaapa, että jalkaterä tulee vastustajan jalan taakse ja jalalla painetaan vastustajaa selälleen. Jalkakaato yllättäen pystystä. Vastustajan tuossa jalkojen väliin, kaato sivulla jälkin jaloin. Lentävä taklaus edestä, kädet kantapäiden taakse ja olkapäät polvien kohdalle. Lentävä taklaus takaa toiseen jalkaan ja käsillä kiinni polvesta. Taklauksen voi torjua näinkin väistämällä. Otetaanpa ensimmäisenä olkaheitto. Vasemmalla kädellä ote vastustajan vasemmasta ranteesta, askel eteen, selkä vastustajaan päin, ote olkavarresta, voimakas kumarrus ja heitto. Hidastellen se tapahtuu näin. Ja vielä vauhtisuoritus. Selkäheitto, käsistä kiinni, kumarrus ja komea heitto siitäkin syntyi. Kun ollaan näin kraiveleissa kiinni, sopii käyttää kuperkeikkaa taakse. Senhän jo alussa opimmekin. Ja suorittaa vatsaheitto. Ja lopuksi lonkkaheitto. Mitähän tästä kehittyy? Jahaa, vartiomiehen kimppuun. Painakaapa mieleen, että vartio-ote on erittäin vaarallinen, sillä äkillisesti suoritettuna voi niska katketa, ja siksi sen harjoittelu on kielletty. Samoin kuin kypäräotteenkin, jossa niskan ikamat myös ovat vaarassa. Jos kypärä jääkin käteen hiukan ollessa auki, ei pidä häkeltyä. Sitä voi käyttää kalauttamiseen. Aloitetaanpa taas kunnollisesta alkuasennosta. Asetetaan tukevasti käsiin. Kyllä se sieltä kohta tulee. Toisella kädellä otet tähtäinlaitteen edestä ja toisella tukin kaulasta sormiliipasimella. Kyynärpäät ovat irti vartalosta, ase kallistettuna vasemmalle ja pistin osoittaa vastustajan rintaan. Tämän näköiset ovat oikeat otteet ja kiväärin asento. Valpas ja vakaa asento on säilytettävä liikehtiessäkin. Tasapainon säilymisen vuoksi on siirtymisjunan puolinen jalka aina siirrettävä ensin, ja askeleen pitää olla mahdollisimman matala. Väistössä otetaan askel aina väistön puoleisella jalalla, ja vartalo kiertyy. Väistö vasempaan,
ja väistö oikealle. Ja siinä sitä harjoitellaan oikein vastustajan kanssa. Niin, kivääri on itse asiassa sangen monipuolinen ase, sillä voi ampua, iskeä, pistää ja vielä viiltääkin. Pistokohteet ovat vatsa tai kurkku. Ja iskut, väliisku, kylkeen, yläisku, kaulaan, alaisku tai piippuisku kaulaan. Lisäksi voi pistintä käyttää erilaisiin viltoihin, esimerkiksi ranteeseen tai kaulaan. Vastustajan ollessa lähellä suoritetaan lyhyt pisto. Jalka-asentoa ei tarvitse muuttaa ja ote kivääristä säilyy samana koko piston ajan. Piston loppuvaiheessa nojaa aseen perää kyynärvarteen. Kauempana olevaan vastustajaan suoritetaan pitkä pisto. Etumaisella jalalla otetaan askel. Suoritus on muuten samanlainen kuin lyhyessä pistossa. Ja tällaiselta se näyttää, kun itse on maalitauluna. Pelkästään käsillä suoritettuna on lähipistossa vähän voimaa ja vauhtia, mutta kun se suorittaa tällaisella alkuvauhdilla, niin jopa tehoaa. Vastustajan isku aseen perällä väistetään kumartamalla ja sieltä se lähipisto sitten lähteekin taas väellä ja voimalla. Niin, vastustaja siinä jo yrittikin äsken iskeä aseen perällä ja se onkin tehokas, kunhan vaan perille menee. Tämä on niin sanottu väliisku. Ja kun nyt kerran ruvettiin huutamaan ilmaa, niin harjoitellaanpa yksinteen yläiskukin. Kun pisto ei mene perille, voi kolhaista perällä vaikka väliiskun. Tai yhtä hyvin sieltä tulee yläiskukin. Tällaisessa alaiskussa aseen perällä on mukana koko vartalo. Siinä on sen vuoksi iskuvoimaa nostamaan vaikka vastustaja ilmaan. Ja mihin sillä voi valitaista? Sen jo melkein arvaakin, vaikka voisihan se perä osua leukaankin. Niin sitä isketään milloin perällä, milloin piipulla. Tällaisen vastustajan kaulaa suunnattavan piippuiskun tehoa voi lisätä suorittamalla viilon pistimellä. Niin itse lyönnin voi suorittaa joko piipulla tai pistimellä. Torjuntaa seuraa aina ilman muuta vastaisku, mutta mennäänpä vaiheittain. Ensiksi pelkät torjunnot. Piippuisku, yläisku, väliisku ja alaiskukin on parasta pysäyttää ajoissa. Ja sitten sama uudelleen ja vastaiskut mukaan. Piippuisku, piippuisku. Yläisku, piippuisku. Väliisku, piippuisku. Alaisku ja jälleen piippuisku. Ja sitten ruvettiin harjoittelemaan puolustusta ja hyökkäystä. Torjunta oikealle ja pisto, jolloin aseen nojaa vastustajan aseeseen. Itse torjunta on nopea, pieni liike, sitä tuskin huomasikaan. Suoritetaanpa erilaisia torjuntoja ja vastaiskuja, vaikkapa vasempaan, ja asento on kuin luotu yläiskua varten. Tai selvä, siitä tulee väliiskullakin. Alas suunnattu pisto torjutaan piipulla sivuun, ja vastaiskuksi sopii peräisku kaulaan.
Lähempää katsoen ovat otteet tämän näköisiä. Pitäisi pärjätä ilman asetta kiväärimiestä vastaan, kun vastustaja pistää väistö oikealle ja oikealla kädellä kiinni aseeseen. Askel vasemmalla jalalla ja huomatkaapa, että vasen käsi sitoo vastustajan käden. Ote olkapäästä, potku nilkkaan, ase pois ja päätteeksi pisto. Näin se tapahtuu hidastellen. Ja vielä vauhdilla. Sama tilanne kuin äskenkin, mutta nyt otetaan ase pois toisella tavalla. Väistö vasemmalle, kiinni aseeseen, askel oikealla jalalla, jälleen käden sidonta. Jalkakamppaus asentoon, kyynär taipeasta voimakkaasti painaen vastustajaa selälleen. Ja vielä sama hidastellen. Yllättäen ympäri, muuten käy kalpaten. Käsi alakautta aseen ympäri, tukista kiinni ja voimakas lyönti kaulaan. Liikkeessä ollen on suorituksessa jo hieman alkuvauhtia ja onnistuu varmasti. Ettei vastustaja pääsisi tekemään samaa ennätystä, käytän keppiä piipun jatkona. Ja seurasi. Terveellisempää olisi ollut vain kävellä. Jälleen ollaan alkuasennossa ja nyt annetaan pojalle pistooli kouraan. Siinähän se jo tulikin. Pistooli on pidettävä vartalon suojassa. Vastustaja ei saa päästää liian lähelle. Siinä saattaa käydä niin kuin kävi tällekin pistoolisankarille. Ote aseesta, vääntö ja jälleen ovat osat vaihtuneet. Aina ensiksi ase sivuun. Ampunnasuunta siinä taas muuttuu ja etusormi puuttuu, jos kovasti panee hanttiin. Kyllä tästäkin selvitään, mutta vauhtia se vaatii. Vaiheittain sekä näin. Mutta entäs nyt? Se on menevät sekä mies että pistooli. Luopuntaan virallisen pistimen käyttö tulee sodan aikana lähitaistelussa hyvinkin kysymykseen, kun ei ole muuta kättä pitempää. Se on pidettävä valmiusasennossa vartalon suojassa ja teräpuoli osoittaa ylöspäin. Taito käyttää puukkoa lähitaistelussa ei yksin riitä. On osattava myös sen poisottaminen. Ja käyhän se meiltä, mutta osataankohan se siellä salin puolella? Kysymyksessä oli ylälyönnin torjunta. Ja näin se käy hidastellen. Näyttää siltä, että nyt tulee sivuvaanti, noin. Puukko pois joko näin taikka näin. Ja päätteeksi käynnin syrjälyönti. Alapisto on kädet ristiasemassa eteen. Siihen se pysähtyy ja lopuksi ranne kaatu. Puukosta on tällä kertaa siirrykkään punavaraan, vaan kiittolapioon. Se on saman tehokas liimaa se lähitaistelussa.
Kun vastustajalla ei ole asetta, on lapio pidettävä vantalan suunnassa lyöntivalmiina ja toinen käsi on kuten alkuasennossa. Jos taas vastustajalla on tuvari, pitää lapion olla edessä valmiina iskemään vastustajan ase sivuun. Hyvä isku suunnataan vastustajan kaulaan. Ja väli-isku kylkeen. Kapeassa paikassa ote kahdella kädellä ja pisto vatsaan taikka kurkkuun. Kun itse on aseeton ja päälle tulee vastustaja, lapio kourassa, voidaan suorittaa samoja torjuntoja kuin aikaisemmin puukkomiestä vastaan. Askel lähemmäksi, ote ja kaato. Näin lonkka heitonhalleja osaammekin. Ja näin se putosi puukkokin ja kännen syrjä lyönti käsittelyn päätteeksi. Kun oikein ovasti väistää, kompastuu vastustaja omaan pistoonsa. Eri pitkät ovat aseet, mutta lyhyempi siinä kuitenkin pitämän korreen vetää.